Uh, how was your scrimmage here? No silleen meni ihan hyvin, että saatiin ruosteet pois tuosta alta. Että... Wait, in English? Joo. Wait, so what'd you say? Että ruosteet saatiin pois alta, että silleen meni joukkoina hyvin ja saatiin hyvät jutut tehtyä. Can you say it in English? Yeah, I got you. Like what you just said in Yep. English? Mm-hmm. Okay, you played in Finland this past year for you. You played in Finland you've had Eurobasket and you were Partizan and now you're out here. Like how this year been out for you? Can you repeat the question? Yeah, you played in Finland at Eurobasket and you were a Partizan and now you're here. Like in terms of just things just happening so fast for you, like how has everything been for you personally? Tietysti ollut vaikea vuosi Partisanissa, oli aika paljon tekemistä ja silleen niinku siellä kävi aika paljon, että coachi lähti ja sitten piti sopeutua uuteen ympäristöön ja uuden coachin kanssa ja sitten meni niin hyvin. Mutta Eurobasketin jäljiltä niin se oli ihan kiva. What is the biggest thing you'd say you've grown with this past year for yourself? Mä sanoisin, että varmaan vaan niinku ihmisenä kasvaminen silleen niinku ylipäätään on ollut aika suurta verrattuna mihinkään muuhun, että se varmaan isoimpana. I know you didn't get much playing time with Partizan, but what was your experience like being there in Serbia? No tietysti kun siellä on monta NBA-veteraania ja muita vanhoja pelaajia ja niinku ihmisiä, joilla on perheet, niin tietysti se auttaa erittäin paljon, kun on niiden seurassa päivittäin ja kyselee niiltä ja käy niiden kanssa keskustelua, että siitä saa paljon irti. I know you and Zeljko Obradovic had a close relationship. What was it like seeing him leave mid-season there for you personally? No tietysti sitä vartenhan sinne mentiin, että saa Zeljkon alla pelata. Että mua harmitti ainakin, kun Zeljko lähti, että hän oli mun ehdottomasti lemparikoutsi of all time. And you've talked about dreaming of playing in front of fans in Serbia, Greece, Turkey. What made you decide at the right time to come to the States? Come play in the States. How does it feel? Yeah. Eri kulttuuri, et ei siinä silleen oikein mitään. Eri kulttuuri. Mm-hmm. A couple last ones here. Like, with you playing at Arizona Campus Prep and your mom playing at UNC, did that help in your factor to play potentially in college next season? Saa nähdä, vielä ei tiedä mitä tapahtuu. Laurie Markkinen with your teammate in Finland at Eurobasket. Like, what kind of advice did he give you being out there? Oo rohkea ja oo oma itsesi ja kuuntele mitä coachit sanoo sulle. And have you gotten a chance to talk to him this past year? Joo, me puhuttiin Minnesotassa, mä olin treenaamassa, niin laitoin Laurille viestiä ja vaihdettiin parit sanat ja mahdollisesti tulee katsoa matsia lauantaina. And the last question here, what do you think of the nickname Slim Jesus? Ihan hauska juttu, että pidetään se näin. Okay. Appreciate it, man. Thank you, brother. Yeah.